No niin, sitä jouduttiin pikkusen imuroimaan tässä. Tässä sitten, hei hei. No niin. Sitten lattian kimppuun sen jälkeen. Mä joudun tekemään semmosen, että mattua vähän pois alta. Ei mun vetää sen tätäkin. Noin. Sehän tulee sitten. Menetään. Tulemaan. Noin. Näin. Noin, ja nyt mä joudun imaseen sitten. Täällä taas jouduttiin imuria käyttää, kun oltiin sotkettu niin pirusti. Tällästä. Sitten ei muuta kuin...
mies uuni paikoilleen ja sitten vähän tostakin pikkusen. Tällaista tänään ja näin ja nyt päästään suihkuun sitten. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt päästään ihan just sitten sinne. Suihkuun ja tämmöstä ja katsotaan tästä sitten kun mä saan. Oottakaas nyt, te ette nähnyt mitään. Noin. Nyt te näette. Meitsin siellä kuusen takana, tai tässä kuusen edessä. Näin, eli ei tässä sen kummempaa. Mä meitsin suihkuun ja näin on mukavasti lähtenyt meneen tää keskiviikko. Tää keskiviikko tässä ja takana on hieno joulukuusi. Dekoreerattu hienosti. Tämmöstä, niin ei muuta kuin hyvää keskiviikkoa kaikille ja toista joulukuun päivää kaikille. Ja viettäkää oikein hyvä päivä ja tällaista, mitäs muuta? Ei tässä sen kummesta. Nautitaan elämästä ja mennään päivä kerrallaan ja katsotaan mitä joulukuu tuo tullessaan. Ja ei tässä sen kummempaa. Tollaista siivousta tällä kertaa ja tällaista. Ei anneta asioiden häiritä, mitkä tapahtuu. Niin antaa mennä vaan ja porskuttakaa eteenpäin. Ja tämmöstä. Ja meitsi painaa suihkuun ja pesen pyykkiä. Olisi pitänyt eilenkin jo pestä pyykkiä. Unohtu. Tai se mitään, niin tänään sitten on pakko laittaa pyykkiä pesuun ja kaksi koneellista olisi pyykkiä pestävänä tossa. Ja mitäs tässä tän ihmeempää? Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja tollaista. Sais sitä lunta nyt vähän tulla, että ei olisi pimeetä. Tossa kun mä, se oli, ei tästä ole kauaa kun mä bussilla tosta neljän jälkeen tulin, niin en mennyt ikkunasta nähdä mitään, että missä kohdassa bussi menee, kun oli niin pimeetä, ettei katuvalot antanut yhtään valoa. Ei yhtään valoa. Sä et nähnyt yhtään mitään, kun sä ikkunasta katot, niin on niin pimeetä ja tällaista, niin yhtään ei antanut valoa se katuvalot siellä. Ja piti kuikuilla, että missä kohdassa mennään, että joko mentiin jo pysäkin ohi. Kun sä ei voi tietää, että jos sä siinä kuuntelet musiikkia ja keskityt vaan sitten ja et huomaa, että yhtäkkiä niin sitten se bussi luikahtaa sun pysäkin ohi ja sit sä joudut kävelemään jostain huitsin nevarasta, niin tällaista, niin pitää aina tarkkaan katsoa. Jos olisi lunta puissa ja vähän maassa lunta, niin sit olisi jo valosaa. Lumi antaa valon, kun katuvalot ottaa lumeen, niin sit tulisi valosaa joka paikkaan. Niin ei olisi niin pimeätä, niin näkisi vähän, että missä mennään. Että ei tarvitse ihan pimeässä mennä. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Vai ootteko samaa mieltä vai ette ole? Näihin kuvia tunnelmiin. Ei muuta kuin tällaista kaikille ja hyvää keskiviikkopäivää, jouluista sellaista. Kuunnelkaa joulumusiikkia, polttakaa kynttilöitä. Tällaista. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Peukut pystyy.